tai sitten, tai se ei olekaan ehkä merikotka, se onkin noin paljon pienempi. Siis toi, mikä vieressä oikealla vieressä, puolella. Niin, mutta toi on kyllä varmaan toi on merikotka kyllä. Kato, kun siinä on tommonen kokoero, että se on noin viidesosa tuosta. Toi on se merikotka ja tossa on se, niin se on joo, joo. Varis. Joku semmonen voi olla. Korppi melkein. Korppikin voi olla myös kyllä, joo. Koskeloparvi lähtee. Koskelot lähtee. Ehkä ne menee vaan vähän eri kohtaan. Tuskin ne lähtee tältä alueelta. Että mikähän siinä on, kun yleensä nuo koskelot ja muukin ne menee suoraan linjaan. Onko siinä joku tämmöinen, että ilman suunta esimerkiksi pohjois-etelän suunta? Se sama parvi, mikä tuo Islaserveilla. Eli kasvusepisodin. Joo. No, joskus niin valtava. Nyt se kotkaa häiritsee toi. Nyt se ajoi pois. Sanna Koskelo on ilmassa.